Kamat on päällä ja ei muuta kuin signaalia metsästämään. Etsitään verkkoa. No niin, tässä nyt ei oo vittu ollenkaan verkko. Heti löytyy ihmisiä. Voi perse. Siellä lilluttelee jokea pitkin joku vene. Mä en aio tehdä ihmiskontaktia. Mikä muu järki sit ois täydellisessä eristäytymisessä? No, toivottavasti ei ainakaan rantaudu. Mut kaiken logiikan mukaan niin kello on 8 aamulla ja on aikaisin lähtenyt liikenteeseen, niin ei ne nyt ihan heti leiriä pistämässä pystyy. Tuntuu pahalta. Siellä lipsuttavat eteenpäin. No, siinähän lipsuttelee. Toivottavasti lipsuttelee vähän pidemmälle vielä tosta mun leiristä, että minä mitään naapureita halua. Oho. Perkele. Päätin just äsken, että se puhelinsignaalin etsiminen voi odottaa johonkin toiseen päivään. Ja loppupeleissä niin ton veneen kun on nyt tossa nähnyt, niin jossain määrin niin ei se signaali kiinnostaa vähempää just tällä hetkellä. Takas leiriin ja kalastusvehkeet päälle ja kalaa. Pääaset niitten kanssa ei edu, että jerry. Pitää päästä semmoiseen mielentilaan, missä on oikeesti niinku täysin yksin. Nytkin, jos olisi joku hätä tai joku vastaava, niin huikkaa noille vaan, että joo, että täällä on tällainen ja tällainen tapaus, että ei pysty. Järjestäkää apua. Se olisi vähän liian helppoa. Joo, paskat siitä.
No, se kalastusreissu nyt ei mennyt niinku olisi voinut olettaa. Ei tullut mitään. Tietysti se on puolen päivän aikaa, niin se kala ei välttämättä ole ihan parhaimmillaan syönnillä, mutta siellä kävi perholla ihan muutama nyppäsy, semmonen pieni nyppy siinä heti alussa, mutta tyhjin käsi. Kokemusta tuli, nyt on ainakin nähty nuo paikat tuolta, millaisia siellä on. Ja kerran vedin turvat siellä laavurinteessä, noin kahlukengän pohjalliset, ne on semmoista huopaa, niin jumalattoman liukkaat tommosessa tällais, mitä maastoa toi nyt ikinä onkaan, että turvetta tai jotain jäkälää. Mitä vie? Eikä olisi kyllä selkä jaksanut yhtään enempää. Aivan loppu. Illasta koittaa sitten vähän virvelihommia. Se on niin jotenkin yksinkertaisempaa touhu. Ei mene siimat solmu ihan niin helpolla. Tuli ihan hyvä aikaa lähettyä kalasta pois. Sataa ropisee taas vaihteeksi. Nyt kyllä se 3 tunnin kalastus siinä niin se ihan ok setti, ettei selkä olisi kyllä jaksanut enempää. Siinä on vähän lämminkuppia, nuudelia ja tonnikalaa. Ihan hyvää tämmöstä lämmikettä. Pienet lounaat tähän näin. Nostaa kummasti mieliala. Sadetta pidellessä. On toi hellittää pikkasen, niin pääsee sitten vähän virveli heittele tonne noin. Se on muuten virallisesti ensimmäinen kala, mitä mä syön tällä reissulla. Tonnikala. No, se meni nyt näin. Oisimme voinut sen hauenkin tietysti syödä, että en oo ihan noita haukimiehiä sillä, että ei pysty. Tuli sitten otettu pari tunnin päikkerit tossa noin. Oli kyllä oikein mukava lämmintä pötkötellä tuolla makuupussissa, ei millään niinku halunnut tulla pois sieltä. Ideana oli se, että olisin lähtenyt iltakalaan. Kello on nyt 6:50 illalla ja vähän viikuttaa vettä. Aivan jäätävä toi tuuli. Sormet ihan jäässä. Ei nyt oikein paljon houkuttelis. Joo, tätä menoa meikäläisestä tulee kyllä varsinainen telttarotta. Tulee kyllä teltassa oltua nyt vähän turhalla paljon aikaa. Että todella jäätävä tuuli. Hyi helvetti. Tää on kyllä yksi perkeleen päivä tänään. Kala ei syö. Aivan paskakeli. Tuo on nyt jäätävä keli kyllä. Syönyt vähän motivaatiota tänään. Ensimmäistä kertaa tänään vähän niinku ottaa vähän päähän. Tuo keli oikeastaan. Ei nyt ihan mennyt suunnitelmien mukaan, että mä olin kyllä ollut menossa tänään kuvavauhtiin kyllä iltakalaa, mutta tuo on kyllä niin jäätävä keli, että ei pysty kyllä. Tässä iltapalat naamaa. Siinä on kuivattuja kasviksia, pasternakkaa ja kesäkurpitsaa, paprikaa, purjoa ja sit joukkoon vaan tommonen tomaattivuohijuusto keitto. Aika kevyttä laittia settiä, mutta
Tässä nyt ei jaksa rupea kikkailemaan yhtään enempää mitään. Että tällaisella setillä mennään iltapalat ja sit nukkumaan. Ja täytyy toivoa, että huomenna olisi jossain määrin vähän parempi keli. Saattaa mennä helposti 1 viikkokin tässä näin. Tänään oli ensimmäinen päivä, kun oikeastaan niin kun ajattelin sitä, että 23 päivää vielä, niin täytyy vaan toivoa, että ne ei ole 23 sadepäivää. Sitten kyllä varmaan kyllä pakka hajoaa kyllä päässä, että ei pysty. Mutta se on vaan pystyttävä. Ei kai siinä, että hurjaa touhua. Huomenta. Tekis mieli vaan nukkua. Vesisade on loppunut vihdoin viime. Saa nähdä pääseekö sitä sänkystä enää ylös ollenkaan. Tuulinen päivä ihan selkeästi. Taitaa olla vähän pilviäkin. Se on perus. Käs kattoo millainen päivä meillä on vastas tänään. Ai vitsi, mun selkä on taas. Täytyy vähän venytellä. No niin. Vesisade tuo tullessaan niin kylmän ton tuulen. Mulla oli eilen puolipäivää niin näpit aivan jäässä. Varpakin paleli, vaikka oli makuupussissa varpaat. Sitten kun oli tarpeeksi kauan ollut siellä, niin useita tunteja, niin sitten alkoi vasta lämpeämään. Illalla kierräsin itteeni tiikeripalsamiin, että sais vähän niinku lämpöä lisää. Ja kyllä se auttoi joo, että verenkierto alkoi toimia kyllä huomattavasti paremmin. Se olisi sitten virveliheittopäivä tänään. Vähän harmittaa se, kun hammastahna jäi kotiin. Pystys sietää omaa haju. Kyllä jos reissu olisi ilman safkaa lähtenyt ja olisi vaan elänyt luonnosta, niin kyllä olisi nälkää nähnyt jo paljon. Ideana oli se, että kun yksi on reissussa, niin aina lepää tarpeeksi paljon, niin minimoi kaikki hölmöydet pois. Ja kun ensimmäisenä iltana oli väsynyt ja muutenkin ihan sekaisin, niin alkoi tapahtua kaikenlaisia kommervenkkejä, missä olisi voinut käydä vähän isommatkin haaverit, että teltta olisi voinut palaa ja sitten olisi vähän ihmeessä ollut joku pressu alla 4 viikkoa. Niin ei se. Lähtökohta on se, että pitää lepää ja ottaa ihan iisisti ja ei hötkyile ollenkaan. Ottaa kaikkeen se hyvän ajan, minkä haluaa ottaa, minkä se vaatii. Ei sinkoile mihinkään. Tai ihan iisisti vaan. Kaikki tapahtuu aikanansa. Kalaan pääsee kun pääsee. Että. Ja jos tuntuu, että tekee mieli lepää, niin se on aina prioriteetti numero 1, että pitää levätä ja syödä hyvin. No 2 hyvää lähtökohtaa, että lepo ja ravinto ja sitten sen jälkeen vasta kaikki muu. Jos tästä hommasta haluaa jotenkin nauttia, niin ne 2 aspektia pitää olla kondiksessa. Muuten alkaa tuo mentaalinen puoli kärsimään aika hyvin nopeasti. Ja sitten tulee niitä accidenttejä. Aamureissulla kun kävi tiskaamassa tiskit, niin turvat vedi tohon rinteeseen. Onneksi ei kamera ottanut vahinkoa siinä ollenkaan. Lähellä oli. Kyllä semmoista pientä. Kaikenlaista pientä kommervenkkiä sattuu kyllä. Ja kyllä hyvältä tuo keli näytä.
puskee vähän tummempaa pilveä vaan koko aika tuolta noin. Ai että, hyvät kahvit. No ne pienit asiat, jotka tekee niinku täydellisyyden. Pikkuasiat. Ei muuta kuin virvelit kouraa vaan ja tuosta noin marssia eteenpäin. Oh yeah! Verkko löytyy. Sain yhden tekstiviestin läpi ja muutama tuli perille. Ja yes, Vils. Ei tarvitse hirveen pitkälle tulla. Vähän huono verkko kyllä, mutta sinne se lähti. Nyt on ilmoitettu, että kaikki on hyvin. Ei muuta kuin jatketaan kalastamaan. No, äskeinen puhelinsignaali hommani meni vähän tunteisiin äsken. Tai pikkasen, ei nyt paljon, mutta pikkasen. Tuntui ihan hyvälle saada viesti lähetetty. Oikein mukava. On se erikoista kyllä. Kuinka paljon sitä kaipaa kuitenkin sitten loppupeleissä. Vaikka on vasta 4 päivää ollut täällä nää, mutta en tiedä. Kai se kuuluu ihmisluontoon. Yes! Yes! Se on kyllä mitallinen. Ai. Yes! Yes! Ah. Asiaa. Päiväkalastukset suoritettu. Ei tarvitse tehdä enempää. Mä syön tosta ihan hyvin. Niin kuin aikaisemmin lupasin, niin mä en oo urheilukalastaja, vaikka urheilusta se on mennytkin tässä pari päivää jo, niin kalastus loppuu tähän ja nyt sitten kaveri suolaa ja asiaa! Tänään on tosi hyvä päivä ollut, että signaali löytyy ja hyvä kalapaikka löytyy ja kalaakin tulee ja makee päivä. On kyllä niin kauhea paskoja noin kelit, että eilen vähän meinas rupee syljettää. Mutta tää korjaa kaiken. Kiitos! Kiitos! Yes! Siinä on selkäranka. Keitetään lihat ulos sitten. Entäs sinne vähän suolaa tosta. Tommonen ihan hyvä setti.
Tuoksupa hyvälle. Ja sitten kaasut pois. No. Kalapalat kypsyy siellä. Tai se hautuu sinne hetki. Folio. Se on ihan päällikkö. Sitten ei muuta kuin hautumisen jälkeen safkat naamaa ja kello on 1:30 päivällä. 9 astetta lämpöä. Pientä tiikkusadetta. Päivä unille sen jälkeen. Kyllä kelpaa. Pikkusiivut. Oli hyvä idea ottaa eilen rommi. Meikäläisen perseilyn määrä ei aina oikein niin vakuuta meikäläistä itteenikään. Siinä meni viimeinen catch a fish. On niin tumman näköinen keli siellä. Ei vitsi. Ja siihen se sitten tulee. Tulipesä ja kiviä ympärillä.